töihin. Joo, mie en oo noita videoita nyt vähän aikaa ehtinyt tehdä. Kun tässä on vähän kaikkea nyt ollut. No ainahan sitä on kaikkea. Mut kuitenkin. Ja niitä kuulumisia, niin mitä tässä nyt oikein sanois. No mitään ihmeellistähän ei oo tapahtunut ollenkaan, ei todellakaan. Ja tuossa yksi auto kyllä myytiin poikkeen. Se Plaza. Tai ei sitä vielä kauppoja tehty, mutta se kuulemma ostaa sen auton. Semmonen tyyppi, joka sitä autoa on aikaisemminkin tehnyt, että se pääsee onneksi vanhoihin käsiin se auto. Ja sen takia myydään, kun me tarviin tilaa sinne ressutalliin kesäksi, kun me haluu sen SL:n katoksen alle sitten kesäksi, kun tulee näitä huoneja, keliä tällaisia näin, niin se olisi hyvä olla katon alla se auto. Ja minullahan ei nyt semmoista tilaa siellä oikein pahemmin oo. Niin pakko on joku auto hävittää poikkeen. Joo, ja työhommia sellaisia, että se telasavuotta jatkuu vieläkin siellä. Se jatkuu varmaan sinne toukokuulle asti, ja nythän on vielä maaliskuu. Ja välihommia on siinä tehnyt joitain. Nyt oli puolitoista viikkoa semmoista aikaa, missä saan tehdä ihan vapaasti niitä välihommia, kun otettiin raaka-aineita saapuvaksi sinne hallille, niin siinä saa tehdä muita hommia välissä. Ja tänään sitten kanssa pitää tehdä yksi välihomma. Raaka-aineethan on kyllä saapunut, mutta tuli kiireellistä väliin. Niinhän niitä aina tulee. Aina tulee kiireellistä väliin. Kevät tekee tulla, mutta ei se oikein. Yöpakkasia on vielä, niin kun liukasta on. Aamuisin. Tuossakin jos kyllä lähein, niin oli semmonen 7 astetta pakkasta oli kotona. Terve, kukahan mä voit olla? Niin ei se vielä ala noita lumia kunnolla sulattamaan, kun on noita yöpakkasia. Hassu ajatella, kun tuossa vuosi sitten Facebookin muistot aina tullut esille tuolla kännykässä, niin tai Facebookissa. Niin vuosi sitten mulla oli toinen kesäauto, tämä Jenkki, mikä mulla on, niin oli jo ajossa. Me käytiin Likan kanssa kaavilla ajamassa rinkiä sillä vuosi sitten. Ja nyt en tosiaan voisi kuvitellakaan vielä. Ei nää tiet kuitenkaan vielä niin sulje oo, että voisi ottaa kesäauto ajoa. Ainakaan täällä päin Suomeen. Kylläkään ne etelässä alkaisi olla jo. Mut ei täällä Keski-Suomessa. Hinnatkin, ai että kun on Anna. Mut minkäs teet? Nehän ei tietenkään, ne ei laske ne hinnat, ei ikinä. Mutta ne kyllä nousee. Se syy siihen nousemiseen kyllä tuntuu löytyvän ihan mistä vaan. Minun jotenkin niinku tekis mielen sanoa, mut en sano. Se sitten näkyy kuitenkin, kun kuljetusala ja nämä on tämmöset, niin se näkyy siellä ne hinnat. Ja sit se näkyy ruokien hinnassa plus tuottajat, voi helvetti. Raaka-ainepula alkaa nyt olla tuolla teräkselläkin. No se nyt vaikuttaa kyllä ihan muu siihen kuin tuo polttoaine hinta, mutta anyway. Aika hankalaa alkaa olla kohta. Joo. Ajoin pitempää kautta tänne pojalle. Pitempää reittiä, että vähän lämpiä sitä autokin pitkästä aikaa.
Ei nyt mennä putkia päälle kuitenkaan. Joo, nyt on aamurutiini tehty. Vähän näitä paperia järkkellä täällä. Kun on niin monta hommaa, niin on laputkin vähän levällään täällä nyt. Joo. Se hiihtolomakin oli ja meni tuossa. Minäkin sain silloin piettyä torstain ja perjantain piettyä vapaata. Onneksi. Eipä vapaata pahemmin mullakaan ollut. Sitten kesällähän minä pien sitten perjantaita ainakin kesäkuusta lähtien. Tai lähinnä silloin, kun miehellä alkaa lomaa, niin silloin on perjantaat kiinni ihan sinne heinäkuun loppuun, elokuun alkuun asti. Silleen pien sitä lomaa sitten kesällä. Joo, pitäisiköhän se tai Jyrsin homma tehdä. Poikkeen. Täällä oli pari viikon toimitusaika tällä hommalla, mutta mietin nyt väliin poikkeen, niin saa jatkaa telan hommaa sitten. Tuossa nyt on taas yksi telasatsi siinä valmiina oottamassa ja tuossa oottaa hitsausta. Ja täällä on sitten hitsattu tämmöisiä pienempiä teloja taas. Tommosia hommia. Joo, mutta tää on Jyrsin homma. Kuvaa minä en sitten saa taas näyttää. Nää on tällaisia vähän salaisempia juttuja. Ei saa näyttää yleisölle näitä tämmöisiä kuvia. Miksi toi kuulosti vähän pervolta nyt? Ei se mitään semmoista ei ole, mutta kuitenkin. Siinä on kaksi palikkaa. Mistäs minä nyt aloitan? Tuo toosa kiinni nyt. Voi kun tuli se kesä jo. Ei sillä, että kuumottais, mutta saa santoa tuolla.
niin, nyt on nämä aihiot valmiina. Siinä. Kyllä tähän on niinku 4+4. Tuossa on niinku tosi peilikuvia sitten. Ja pitäisiköhän mun koittaa selittää, että millainen homma tää oikein on. Elikäs... Tähän jykäsitään kolo. Tähän lattaan. Joka on sit niinku kallellaan 5 astetta tämän pinnan suhteen. Ja sinne tulee magneetti sinne koloon. Se on vaan semmonen. Tämähän ei onneksi ole mitään älyttömää tarkkaa, niin miten sen tämmöisellä. Kulman katsomisen kulmamitta. Tämä on tosi hyvä. Me asetan sen tähän vinoon tämän kappaleen. Ja niin, että se on se 5 astetta sitten siinä. Ja nyt nollaan tämän tähän, tuon kulmamitan. Kato, se on nyt nollassa. Siinä piti olla 5 astetta, joten minä olen tätä sitten 5 astetta. Missä mun avain on? Eihän tää niin tarkkaa ole, mutta kun se on taas omasta päästä kiinnittämään. Mutta minä haluan, että se on tasaan siinä. Nyt, hyvä. Pysy siinä. Siinä sille, että se on tämä puoli on ohuempi kuin
tämä puoli. Ja siinä pitäisi nyt olla se 5 asteen se kallistuma tuossa. Joo, sit minä rupean siihen sitä koulua tekemään. Siinä kova metallitappi nytten. Se ei tarvi jäähdytystä välttämättä ollenkaan.
Sitten sinne tehdään reikiä. Reikiä. Paitsi että se oli toi. Joo, se on nyt tämän näköinen pulikka. Vielä puuttuu tuolta reikä. Ja tuo pitää tuonne läpykkäjyrsiä tonne sitten vielä. Yksi reikä vielä. Minun pitää laittaa kiinni näin. Thank you.
sitten noi kierteet. Kierteet vielä päätään loppuun, niin se on valmis. Ensimmäinen kappale. No niin, nyt on valmiina. Tämmönen pulikka tuli. Sopivasti taas akku loppuu. Joo, mutta... Tämmönen tuli ja näitä tehdään vielä... Kaiken kaikkiaan se 4+4. Niin, tää oli vasta ensimmäinen tämmönen versio, mikä kuvasin siinä samalla. Ja... Miepä aukasin tota ovea taas, kun... On taas lämmintä. Ja täällä on niin keväinen keli. Joo, minäpä jätän tuon oven auki sinne pulikkaväliin näin ja noin. Joo, mutta minä jatkan täällä hommia. Saan noin tehtyä poikkeen ja näin poispäin. Mutta palataan taas. Heippa!